Miten täällä varuskunnassa on otettu tämä uutinen nyt vastaan, että kuitenkin Niinisalo säilyi kohtuullisen hyvin tältä rankalta kuurilta? No, henkilöstöhän on ollut täällä 9.30 alkaen tiedotustilaisuudessa, ja kyllä se varmaan ensiksi oli tärkeä asia, että se ensinnäkin uutinen ja tieto tuli linjauksista. Ja totta kai moni tunsi helpotusta, että Niinisalo säilyy, joskin tässä on muistettava se, että koskeepa muutos sitten 55 tai 500, niin siellä takana on aina yksilö ja perhe. Tässä nimenomaan kysytään nyt tällä hetkellä sitten, että kuinka montaa ihmistä tämä koskee, leikkaukset täällä Niinisalossa. Ainakin sotilassoittokunnan lakkauttaminen tiedetään, mitäs muuta on tällä hetkellä niin kuin tiedossa. No, joukkotuoton tehtäväthän niin sitten määrittävät sen, että kuinka paljon ja mitä varusmiesjoukkoja täällä koulutetaan 2015 alkaen, niin silloin sitten selviää esimerkiksi se, että vahventuuko kenties kouluttajien määrä vai pysyykö se ennallaan vai vähentyykö se. Se tulee jatkosuunnittelun kautta. Sitten se, että Tykistöprikaatin ja Porin prikaatin hallintoa varmasti yhdistetään, niin se selviää sitten taas jatkosuunnittelun kautta, että mitä näistä hallinnon toimenpiteistä on tarkoituksenmukaista tehdä valmiusyhtymä Porin prikaatin Säkylän toimipisteessä ja mitä Niinisalon toimipisteessä. Ja tähän vaiheeseen niin uskoisin, että päästään ehkä vuoden kuluttua, tai se selviää sitten valtakunnassa suunnitteluaikataulusta, jolloin nähdään, että mitä sitten yksilöihin koskee täällä näin. Sotilassoittokunta lakkautetaan jo vuoden 2013 lopussa. Kuka täällä hoitaa sotilassoiton jatkossa? Sen varmastikin niin ylikapelimestari niin suunnittelee, miten se hoidetaan. Lähimmät sotilassoittokunnat löytyy sitten laivaston soittokunta Turusta entistä vahvempana, ja sitten varusmiessoittokunta tuolta 2 tunnin ajomatkan päästä Hattulasta löytyy sitten. Eli siinä ovat nämä vakinaiset soittokunnat, ja en tunne tällä hetkellä sitä tilannetta, että mitenkään on suunniteltu esimerkiksi mahdollista reservin tai maanpuolustusjärjestöjen soittokuntaratkaisua. Eli tämmöisiä on jossain päin Suomea ollut, mutta en tunne todellakaan, että mitenkä niin tällä rintamalla edetään. Mitkä ne oli ne vahvuudet Niinisalon säilyttämiseksi? No, siinähän arvioitiin se, että mitenkä niin sodan ajan tehtävien joukkotuotannon kannalta niin on tarkoituksenmukaista kouluttaa. Ja Niinisalohan kouluttanut ennen kaikkea tykistön sodan ajan joukkoja. Ja siinä arvioitiin, että sen koulutuksen siirtäminen muualle niin ei tässä tapauksessa ole tarkoituksenmukaista eikä varmasti halpaakaan. Sitten edelleen infraa on arvioitu, ja meillä on täällä paljon uusia koulutushalleja ja erinomaiset majoitustilat pääosalla varusmiehistä. Se oli varmasti tärkeä seikka, ja totta kai meillä on täällä todella hyvät harjoitusmaastot, niin Pohjankangas kuin myöskin Hämeenkangas. Että kyllä tämä varmastikin sen kokonaisuuden niin muodostui näistä asioista. Mitä arvelet, onko sillä ollut mitään vaikutusta, että tässä myöskin ollaan tämmöisen 3 maakunnan risteyskohdassa, ja täällä on koulutettu, eli tätä niin sanottua lobbaustyötä on tehty aika vahvasti Niinisalon puolesta? En osaa arvioida sitä, että mikä vaikutus on ollut sitten nytten viime aikoina tai pitkällä aikavälillä tehdyllä lobbauksella tai tuella. Totta kai se mieltä lämmittää, että kaupungit, kunnat arvostavat tykistöprikaatia, ja niin kuin olen aikaisemminkin todettu, niin maanpuolustuksen eteen ja on tehtävä työtä joka päivä niin jatkossakin. No, vielä ihan lopuksi, kun otit tuossa esille sen, että todellakin Säkylän Porin prikaatin alaisuuteen tämä varuskunta nyt siirtyy, niin onko mitään sellaisia pelkotiloja, ja mikä on tässä muutoksessa kaikista parasta ja rohkaisevinta? No, varmasti rohkaisevinta on se, että varusmieskoulutus Niinisalossa säilyy. Se on erittäin merkittävä asia niin lähialueille ja totta kai ihmisille itselleen. Uhkatekijöitä niin en tässä vaiheessa niin
tohdi ruveta arvioimaan. Näkisin pikemminkin, niin tässä on mahdollisuuksia, että olemme osa vahvaa Porin prikaatin nimistä valmiusyhtymää. Kiitoksia.